Koe maailman parasta balettia Olavinlinnassa 11. elokuuta. Tervetuloa kauppakeskus Prismaan. Uudistetulta palvelutiskiltä saat aina tuoreet kalat ja salaatit. Lisäksi voit valita oman grillimme valmistamat kana- ja lihatuotteet. Laadukkaat tuotteet ja asiantuntevan palvelun löydät Sokoksesta keskeltä kaupunkia. Yksi pysähdys, kaikki palvelut. ABC Savonlinna. Tervetuloa kesämakasiiniin. Minä olen Aino Aktee. Saimaa ja sitä ympäröivä luonnon ihanuus sykähdittivät minua jo vuonna 1912, kun järjestiin Olavinlinnaan ensimmäiset oopperajuhlat. Rakkaat ystävät, viihtykää kauniilla Saimaan seudulla, joka tänäkin kesänä hemmoittelee kulttuurin ja matkailun ystäviä suuremmoisilla elämyksillä. Saimaan norppa on yksi maailman uhanalaisimpia eläimiä. Sen kokonaiskanta on alle 300 yksilöä. Kevät-talvella naaras synnyttää 4-kiloisen kuutin rantakinokseen kaivamansa pesään. Pesän suojassa se imettää poikasta 2 kuukautta ja imetyksen loputtua kuutti painaa jo 20 kiloa. Norpan kantaa uhkaavat kalanpyydyskuolleisuus ja pesinnän häiriintyminen. Savonlinnan oopperajuhlien seuraava lastenoopperaprojekti onkin Norppa-ooppera, jonka tavoitteena on kasvattaa tietoisuutta saimaannorpan elämästä ja suojelusta. Ensi-iltansa ooppera saa heinäkuussa 2013. Saimaa on ollut norpalle ihanteellinen elinympäristö vuosituhansien ajan, sillä alue on rauhallinen, pedoton ja kalaisa. 1/3 Saimaan norpista elää Saimaan keskiosassa Pihlajavedellä. Pihlajavedellä voi nähdä perinteisen itäsuomalaisen järviluonnon piirteitä, laajoja selkävesiä, lukuisia saaria, karuja kallioita ja tummaa auringossa välkehtivää vettä.